tosi todella haastavaa, kun ihmisen vastaan pelaa sitä aikajoukon kautta. Pitääkö tällä jarruttaa mutkiin tällä autolla? Näihin mutkiin varmaan tätä vielä. Kuinka paljon? Niin joudun iskeen väliin. Aa, siellä ei kaikilla olekaan tätä autoa. Poteilla ei ole. Se kaato sen peli, jos potit yritettiin pakottaa näille erikoisautoille. Ja minä ajoin tätä sen yli 100 tuntia silloin, kun ennen armeijan lähtöä. Ei. Mikko melkein kaataa. No, tuli vähän siellä, kun ottaa, niin ei. Mitä siellä tapahtuu? Missä kun sä puhut? Tämä on ihan hauska tai kun normia joskus tämä. Joo, tää näyttää hyvältä radalla. Toki hyvä tämmöisellä hittaamalla autolla ajaa ja tutustua tähän rataan. Tää on tämmönen nyt niinku bussilla turistit tutustuu rataprofiiliin. Eikö se ollut, mutta mikä se on se Nürburgring, mikä se on se, että oliko niin nehän oli, että pääsit bussilla vetämään koronan läpi. Joo. Joo. Mä en pelannut tätäkin, että pelasin, niin mä pääsin vaan niin C-luokkaan, aina siinä bronssiluokkaan pääsin vaan tässä. Porukka pääsin. Nyt oli aika hyvin nuo best lapit kyllä.